kapula tonne. Anna muista, mä laitan tonne. Ja kaksi, olkaa hyvä. On se. Siinä on malli. Joo, pistetään paikan. On. Ja mun luokallakin käydään tiedä minkä. Kyllä se nyt jumalalta kaikki kuuluu. Toi jännittää ihan vittu oikein saatana. Kyllä jumalalta kaikki kuuluu. Ei tarvii koko paineen huutaa. Tää 2. Täällä on musta tuntuu, että tää 2 niin on pitkä. Mitä mä tekee? Miten se? Ei haittaa. Ei haittaa. Se just sen takia tekee. Ei lähde mitään. Jännittää vain. Paska, ihan joku meni. Ja sä monet leisserit. Yes! Yes! Paikka. Mikäkö ikäinen toi on toi 2? Mä en halua pitää. Minkä? Anteeksi, kanssa pysähtyy. 5-vuotias. Onko se joku? 5. Joo, okei, joo. Onko tuossa joku ikä? Mitä kautta? Rodusta vai mistä? Ei kun tää on niin nää, tässä on vissiin eikö tää hakenut? Joo, okei, Ja joo. sitten eri vuotista. Joo. Täällä on sitten, meillä on tää katseluosuusysio tässä jokaisella ja sitten tästä karsitaan parhaat pääsee maastoon ja sitten ne menee henkilöiksi. Okei, joo, okei. Testaan, että niin. Joo, okei. Joo, Suomen mestaruudesta tässä kesävaanesta. juu, eikö se ollut niinku, juu. Ei tässä niinku oo iästä niin Joo, on joo. se joku minimi-ikä, että Niin ei mitään ihan pientä, juu, mä menin. hyvä. Harvii tietysti.
meriitit, niin kyllä nää on useamman vuoden ikäisiä koiria. Niin joo ei oo todellakaan mitään pentuja. Samaan tien pitää. No niin on. Nyt mä koulutan Aksasta vaan lähden. Mahtaisko totella? Nyt ei jumalauta. Aksulle kun sanoin istu, niin korkeintaan kun istuu ja mennä maaten, mut voi vittu kun sanot silleen paikka, niin... Kui pitkä tämmösen koiran koulutus on? Onks se sitten ihan niin 5 vuotta? Siis kyllä tonne haku. Se henkilö etsii varmaan eniten vie aikaa, että kyllä sinne menee useampi vuosi ennen kuin Joo. saamaan pääsee. Mut tämmönen tottelevaisuus on varmaan. Niin, siis kyllä nyt varmaan vuoden ikäisen koiran kanssa siihen Niin. THC pitää olla semmoinen käyttäytymiskoe, niin voi koiransa saada. Joo, okei. Kuinka tarkasti sitten on sitä omaa koiraa kouluttaa. Toisella menee vähän kauemmin aikaa. Joo, okei. Joo. Ja vähän riippuu tietysti koirasta. Joo. Meikäläisen isä joskus silloin niin se silitti sisään, että silloin oli tämmönen just saksalainen koira ja ei se niissä missään kisoissa ollut, mutta sieltä kans just sanoisin, jos sanoisin se oikealle, niin se meni oikealla puolella ja sanois vaan semmoinen, mitä meni jää puolella. Koiran kouluttaminen tietysti helpottaa ihan noita perusarkea aika paljon. Niin totta kai kun tottelee. Paljon taistelua. Niin. Niin. On tämmösiä vähän. Joo. Jollainhan sitä täytyy mitata sitä tottelevaisuutta. Niin, totta kai. Keksitty tämmönen kaavio tähän hommaan, että Niin. Tää on kyllä hieno nähdä. Tottelee. sitten tuolla on tuo toinen pari on aina tuo paikalla ollut niin kauan, kun tää toinen suorittaa ja sitten ne vaihtaa. Tuo toinen koira menee tuolta vaikka vakuuseen ja Joo, okei. tönöttää siellä niin kauan. Niin varsinkin kun puoltaa tai siis nämä niinku omistajista niinku just ton sermin takana. Joo. Tää on kyllä. Tää on ensimmäiset mitä mä en koskaan katsonut. Tässä on varmaan niinku hän kouluttajalla tai no, niinku koiran omistajanikin niinku varmaan. Ei oo ihan ensimmäinen kerta ollut mukana. Kyllä siinä varmaan täytyy harjoitella. Joo, kyllä siellä on kiitettävän määrän reenikertaa. Juu, totta kai ei sitä ihan tosta lähdetty. Pari kertaa käynyt lenkin, niin ei ihan niitä tämmösiin kisoihin lähdetä. Perustettavaisuus. PH on semmonen, mihin voi mennä kaikenrotuisilla koirilla ja Niin, sen kautta kyllä voi. Joo, Ja okei. sitten niin se on niinku vaan semmonen niinku tavallaan, että koirasta tulee yhteiskuntakelpoinen. Niin, Testataan, joo. ettei se syö ketään ja Niin. voi jonkin lailla läsnä olla. Joo, okei. Mutta Eihän se ole mikään pakollinen. on se näille, jos meinaa ruveta kisaamaan. Niin, sit joo, se mutta siis ei jos se on ole niinku kotikoirille. Joo, mä menin kanssa, jos Mutta omistaa sit koiran, siihen niin... voi, niin se on ihan hyvä semmonen, että Juu, jos totta haluaa kai. johonkin reenata, niin semmonen, mitä Joo. pääsee niinku. Niin ensin on se tottelevainen. Niin. Katsotaan, että onko se niinku hankala. Nää on tietysti näissä on näitä luokkia sitten. Niin, totta kai. Riittää määrä koulutusta, mutta se tulee sitten seuraavaan luokkaan. Joo. Kahtavalla ammattilaisella hetkiä paikalla. Ei kerinnyt mies tästä koiraa. Ei nähty se kaikkialla ihan ollut, se meni tosi hyvin. Yes. No nyt. No niin. Kyllä se muuten tunnistaa. Tunnistaja äänen. Ihan varmaan. Pakko, koska ei, jos joku huutaa vaan maahan, niin ei voi varmaan mennä. Tää oli niinku ihan mitään. Ennakoi vähän, mutta ei haittaa. Ei haittaa.
Vihdoin ja viimein, saatana. Tätä mä odotan. Tätä me on vittu Viltsu odotettu. Saatana. Nyt hei, Kari hakee Elman paikalla makusta. Siirrytään sille puolelle. Kato nyt se pysähtyy pahasti. Jos tää ampuu taas. Saakka, jonka jälkeen se ei sit enää pidä.